Huomenta vain. Tässä ollaan Suokan suurruhtuneiden kesävinkkien parissa. Tänään ollaan keittiössä. Kaadan tästä eka kahvin, niin voi sitten alkaa sen jälkeen vinkkeilemään. No niin, elikkäs. Tein tuossa munia 4 kappaletta. Täällä mulla on leipiä. Laitan ne yhteen. Ja on käynyt sillä lailla, että tähän kananmunapakettiin on jäänyt 1 kananmuna. Ja siis tämähän vie ihan suunnattoman paljon tilaa jääkaapissa. Joten otin tämmöiset Fiskarsin penteleet ja leikkasin tästä tämän 1 munan irti. Tällainen oma kotelo. Munahan on siitä lystikäs, kun jos se laittaa jääkaappiin, niin eihän se missään pysy, kun se lähtee pyörimään. Ja sitten se voi vaikka pudota vahingossa, niin kun laittaa sen tämmöisen koteloon, niin ei pyöri. Niin demonstroidaan. Näin. Vie paljon vähemmän tilaa. Laittaa vaikka ton tonne. Siinä se odottaa huomista aamu. Nonni.